15. Viis, neljä, kolme, kaksi, yksi. Aja, vasen helppo, kolme, oikee helppo, neljä, vasen täys, kolme, pitkä oikee helppo, 200. Oikee, toistan, oikee täys, viis, vasen eri, alkuloiva, ja oikee helppo. Ja vasen täys, viis. Pitkä oikee helppo, neljä. Oikee eri, pidä, kaksi. Vasen nopee, älä. Neljä. Oikee helppo, kolme. Vasen helppo, neljä. Oikee helppo sisästä, neljä. Oikee täys ja lyhyt vasen täys, kolme. Oikee K. Ja vasen täys, 100. Se on varmaan se rengas vähän viileä nyt. Lyhyt vasen täys, 4. Oikee eri, älä. 6. Pikkunyppi, 1. Oikee K, sisästä, pidä. Ja vasen nopee, hämää. 3. Oikee eri, 100. Oikee K ja lyhyt vasen täys. 4. Vasen eri, 5. Vasen eri, 3. Oikee eri, sisästä 4. Vasen eri, 4. Oikee helppo, 4. Vasen nopee, ahdas, 2. Vasen täys, 2. Oikee K, älä. Ja vasen täys, 3. Pitkä oikee helppo, 4. Vasen eri. Pidä, yli, pidä ja oikee helppo, 100. Vasen täys ja oikee täys. Ja vasen täys, 3. Huomio, oikee eri, heti lyhyt vasen, koo. Suora. Veto, veto, veto. Vittu. Ei auta enää. Nyt on pyörät niin vinossa. Ei vittu. Vitu vittu. Ei auta.